Mä aina ootin, että ihmeet ja merkit alkaa niin kuin ympäriltä, kun ei paljon kessää ystävissä ja mitä tuntee kaveripiiriä. Niin Jumala aloittikin minusta, että halusi vahvistaa minun uskoa. Mä oon tätä pienessä määrin todistanut. Ja tästä Jumala näytti siinäkin, tai niin kuin Pyhä Henki näytti, se näytti isoja saleja, että mä tuun jatkossa, mutta sanoo mulle sitten, että varovasti todistaa yksitelle ihmisille ja myöhemmin tulee isoja alueita, tiloja, saleja, missä mä tuun todistamaan tästä parantumisesta. Mä oon syntynyt Jyväskylän maalaiskunnassa Kuokkalassa, Kuokkalan vanhassa synnytyssairaalassa. Joo. Mä oon syntynyt ihan siellä, että mä oon niin perus jyväskyläläinen, niin kuin vaan voi olla. Että sitten syntynyt Kuokkalassa, mutta sitten elänyt melkein koko aika siinä Jyväskylän keskustaa. Että mulla on se alkuelämä ollut niin actionia ja semmoista kaikella lailla hektistä, niin kuin sanoin. Työsuorittamiseen ja muineet, aina piti olla sitä hälyä ympärillä. Että jos mä saisin valita, se olisi ihan melkein kuin korpimökki, tietsä, yllättävä korpimökki hiljainen ja luonnon rauhassa. Mutta mä kyllä sanon, että niin kuin se Paavali, että osaa olla oloissa kuin oloissa. Kyllä se on harvat ja ne, mitkä elämän löytää, että se on suuri lahja, että voi tulla vaikka suustakin uskoa ensimmäinen tai muuta. Usko ei ole joka miehen, niin kuin sanotaan Raamatussa. Niin. Joo, kyllä. Että jos Jumala ei vedä, niin vaikea ihmisen on tulla uskoon Jeesuksen omaksi, että Jumalan pitää niin kuin kutsua, että Jumala etsii meitä silloin, kun, tai voidaan sanoa, että etsikää silloin Jumalaa, kun hänet löytää voi. Etsikää Herraa silloin, kun hänet löytää voi, sanoo Jesaja. Että jos paaduttaa nuoruudessa Jumala kutsuu, niin se voi olla vaikea tilanne vanhempana sitten. Että kyllähän Jumala armossaan kutsuu vaikka kuolivuotena monia. Kyllä, näitäkin on tapahtunut. Jumalalla ei ole mieleen jumalattoman kuolemaa. Niin. No niin, Aneli Riimäki, että olet oman kylän kasvattaja, että sua on moneen paikkaan viety elämässä aikana paljon muutellut. Jyväskylässä kuitenkin sun juuret on sillä lailla kaupunkina. Joo. Onko sä ulkomailla asunut olla? Mä en ole silleen asunut ulkomailla, mutta et niinku Jyväskylän maalaiskunnassa siellä Kuokkalassa on syntynyt. Itse asiassa Kuokkalan vanhassa synnytyssairaalassa vuonna 60 on syntynyt ja siellä on ne kotijuuret siellä Jyväskylän seudulla. Matkustellut on ulkomailla erikin maissa melko paljon, mutta sitten en ole asunut ulkomailla ja sitten Israelissa sitten viime vuosina melkein ainoastaan matkustellut siellä Pyhällä maalla niin 8 kertaa tähän mennessä ja erikoisesti Tiberian seudulla. Siellä mulla on yhteyksiä ja tuttavuuksia, että enempi näitä niin sanottuja Pyhänmaan matkoja ollut nyt kuin mihinkään muuhun maailman maahan, kun tämä erikoisin maa on tämä Israeli, kun tämä on Jumalan silmäterä, niin näitä matkoja on tehnyt sitten ja Israel tullut silleen jonkun verran tutuuksi jo. Niin se laulukin on, että Jerusalem kaupunki taivaan. Milloin pääsen luoksesi sun. Nää on tää Lähi-Itä tulee olemaan profeetallisesti. Se tapahtuu paljon. Se on Jumalan silmäterä Israelissa. Samoin on ollut Jerusalemkin. Ja se, että me siunataan Israelia sanoin, teoin ja rukouksin, niin me saadaan siunaus oma elämä ylle. Että Jumala on sanassaan luvannut, että kun me siunataan Israelia, niin me itse peritään myös siunaus. Että meidän ainakin rukouksessa tulisi kantaa Israelin maata, koska siellä on vaikeat ajat tulossa tulevaisuudessa. Niin. Koko vanha liittohan kertoo tästä uppiniskaisesta kansasta ja miten se aina poikkeaa Jumalan tahdosta, mutta Jumala ei ole hyljännyt liittoa mitään. Abrahamin Jumala samalla Israelin elävä Jumala.
tänäkin päivänä. Se on vaarallista koskea Jumalan silmäterään se, että kun poliitikot ja kaikki on Israelin vastainen ja mediassa valehellaan niin kaikki tänäkin päivänä. Niin. Joo. Se ei media anna sitä oikeaa kuvaa, se on vääristeltyä ja valehtelua tämä mitä näissä uutisissa on, että se ei ole sitä todellista mitä siellä tapahtuu että sitä monesti ei niin kuin TV:n ja noiden radioiden kautta ei tule se oikea tieto, että se on niin kuin vääristeltyä tietoa, että annetaan aina negatiivinen kuva Israelista, vaikkei se aina niin ole. Sulla on varmaan, kun sä oot Venäjän juutalaista sukusaatolla ja tommosia sukututkimuksia tutkinut, niin kun se on niin erityinen rakkaus niin Israelin kohtaan. Suomessakin on aika paljon sellaisia ihmisiä, että niillä on jotakin, se onkin israelilaisen sukukuntaan kuuluu. Joo, mä koen ei ihan heti silloin kun tulin uskoon, on semmoinen yli 17 vuotta ollut uskon tiellä. Ei ihan silloin heti alussa, en ymmärtänyt sitä Israelia ja Israelin rakkautta, mutta hyvin siinä alkuvuosina, kun tein ensimmäisen matkan Israeliin, sen jälkeen alkoi avautua nämä asiat ja Pyhällä Maalla kun pääsi käymään ja myös Raamatusta ihan toisella lailla sen jälkeen avautuu nämä asiat. Tämmöistä minun suvussa, isäni suvussa on tehty sukututkimusta, itse en ole tehnyt, mutta isäni suvussa on tehty ja tämä minun tyttönimi, tämä Oksiala, joka on suojattu suku Suomessa, pohjautuu Okulov nimestä, jota epäillään, että voisi olla yksin tämmöinen juutalainen sukunimi, mutta tästä ei ihan varmuutta ole ja kiinnosta siinä mielessä tavallaan tietää, mistä nämä omat juuret on, että Sortavalasta on minun isäni suku tullut tänne Suomeen ja Jyväskylän seudulle ensin Kypärämäkeen päin, mihin he sitten perusti tämmöisen Oksialan sekatavarakaupan, että sai elantonsa sitten siitä. Koko perhe oli siinä samassa työssä myös mukana. Oletko sä ensimmäinen teidän suvusta, joka on tullut elävää uskoa Jeesuksen Kristukseen? Lailla olen tullut sillä lailla, niin kuin sanotaan, just uskomattomasta uppiniskasesta suvusta itsekin, että Jumala armosta. Jumala veti minua puoleensa ja hänen armosta sain ottaa Jeesuksen sitten vastaan. Se on valtava armo se, että jos varsinkin nuorena löytää elävä usko Jeesukseen Kristukseen, että ei synti pääse ihmistä rikkomaan, mutta miten sulla on se, että kun ihmiset on epäiluisia oikein tiedä näistä asioista, että miten sä rohkaisit jokaista lähteä taivastielle ja tekee päätöksen, että on niin pelastuneessa tilassa, että katsotussa tilassa ihminen, että vaikka ei ihmisellä järjellä ymmärräkään näitä asioita, että tekee semmoisen periaatepäätöksen, että lähtee seuraamaan Jeesusta. Joo, kyllä mä ihan todella siihen kehottaisin lähteä Jeesusta seuraamaan. Minullakin kesti niin, että sain 34-vuotiaana tulla uskoon tämmöisen pitkän etsinnän jälkeen, ottaa huomioon, että sillä lailla ei omat vanhemmat näitä uskoasioita pitänyt kotona yllä. Että isä joskus sanoi, että kunnioita isäsi ja äitiäsi, että kauan menestyisit maan päällä. Hän toki tälleen niin kuin sanoo oma isäni. Että semmoiset niin kuin Raamatun perusarvot oli, mutta ei niitä uskoasioita sillä lailla pidetty esillä. Eikä nyt juuri kirkossakaan, kun hautajaiset ja häät ja jotkut näin, mutta niin kehottaisin lähtemään, että mitä nuorempana me annamme oma elämämme Jeesukselle, niin me monilta mutkilta ja kolhuilta vältytään. Itsekin olisin toivonut aikaisemmin ja olinkin varmaan jo herätyksen tilassa rippikouluiässä. Siinä, mitä hän olin 15-16 olisin koulu iältään. Olin jo herätyksessä, mutta koen, että mulle ei varmaan siinä ei osattu mulle tuoda sitä evankeliumia. Olin kyllä kiinnostunut ja pienenä tyttönä kävin pyhäkoulussa siinä naapurissa, että sen verran kyllä tiesin. Ja aina mulla on ollut jo ennen uskoontulokin kunnioitus Jumalaa, mutta en ymmärtänyt mikä tehtävä Jeesuksella siinä välissä on. Että tarvitaan Jeesus, joka on tie Jumalan tykö, että me pelastutaan Jeesuksen kautta. Tarvitaan tämä vapahtaja tähän ihmisen ja Jumalan väliin, eli Jeesus Kristus. Ja tähän minulla meni niin kauan aikaa, että kunnes sitten tuli se pelastuksen, sanotaan niin kuin yö minulla, että Jumala herätti minut yöllä unesta
ja yöllä 2-3 jälkeen ja sieltä katorajasta ylältä lähti semmoinen rakkaudellinen selvästi miehen ääni. Herään siihen, kun minulle sanotaan ääneen Anita herään siihen täydestä unesta ja kysyn mitä ja nousen sänkyyn istumaan. Ja kuka minulle puhuu, mä ihmettelin itse siinä. Ja minulle tulee 2-osainen lause, Jumala itse, minkä ymmärsin sitten jäljestäpäin seuraavana päivänä. Kuka minulle puhuu, oli ensin sanottu Anita, niin sitten tulee 2-osainen lause, neuvottiin minua, nyt jäät kotiin ja teet sitä, mitä kaikista parhaiten osaat. Ja siihen minä nukahin näiden lauseiden jälkeen uudestaan, kunnes herään aamulla virkeänä, maanantai-aamu oli päivä vielä, herään siihen ja menen keittiöön keittämään kahvia ja katon ikkunasta siitä, että miten tuo luonto on noin vihreä ja menen kuistille pihan puolelle, katon meidän talon joelle päin, miten täällä on kaikki näin kaunista ja lintukin tuli laulamaan siihen kuistin pieleen ja mä koen, että se minulle laulaa siinä ja ajattelin, mitä mulle on tapahtunut ja menen kahvia juomaan ja mä ihmettelen, että mikä minulle, mitä viime yönä on tapahtunut, mä en ymmärtänyt, mä istuin siinä ja ihmettelin ja mulla oli hirmu hyvää olo ja mulla oli heti se lepo sisällä. Mulle tuli lepo, rauha ja ilo, minkä Jeesus lupaa omilleen. Kotona, kun minä olin pikkutytöstä asti rukoillut iltarukouksen, Isä meidän rukouksen. Nyt oli vain se ero, että mä rukoilin se ääneen. Ja ilmeisesti on näin, että minä olen rukoillut sen, ja onkin näin, Isä meidän rukouksen, joka on justi Jeesuksen opettama oma rukous. Ja minä näin halusin lähestyä Jumalaa. Ja sitten Jumala herätti minut ja kutsui omakseen. Minä tulin yöllä tietämättäni uskoon. Ja olin 2 viikkoa tietämättömässä tilassa, kunnes tapasin siinä Puuppolan kylällä erään ystävärouvan, joka sitten kertoi minulle, kun että mikä minulla on tullut, onko minä hulluksi tullut, kun mä oon miehen äänen kuullut yöllä. Semmoisen selkeä äänen, hyvin rakkaudellisen. Se olikin ollut uskova nainen, kenen kanssa siinä kylällä puhuin. Sitten sanoin, että sinä olet tullut kuule uskoon, sinä et tiedä itsekään sitä. Ja silloin minulle tuli rauha siitä asiasta. Hän rukoili heti minulle ja antoi vielä tärkeä asia, että minulle tunnustettiin minun synnit anteeksi. Että minä olen kaikki syntini saanut Golgatan keskimmäisellä ristillä anteeksi. Ja siitä hetkestä minä tiesin, että minä olen uskossa. Ja lähti niin kuin sellainen suora tie uskoelämässä eteenpäin. Kyllä siitä periaatepäätöksestä tulee semmoinen sisäinen varmuus ja omanlainen rauha, että on pelastuneessa tilassa ja kadotustuomion alainen, mutta siitä alkaa yleensä Jumalan työ, että se haluaa niin kuin puhdistaa oman kultansa ja sitä puhutaan niin kuin monella termillä sitä ja vertauskuvallisesti, että ihmisen pitää niin kuin särkyä, puhutaan särkyneestä saviastiasta, että oma ihmisen tämä turmeltunut luoto, mitä sanotaan vanhaksi aatoksi, eli vanhaksi Aadamiksi, niin ei saisi hallita, että sitä uusi luomus on enemmän jalansijaa, mutta on siunauksellista nähdä se, että miten Jumala on suakin vienyt eteenpäin ja jokaiselle meistä on käyttöä sillä Jumala tavalla tai toisella, että kun rukoilleen kuljetaan, mutta sua on vahvistanut tämmöinen voimakas parantumiskokemus sillä, että Jeesus Kristus on sulle antanut uusia sisuskaluja ja sä oot ollut kuoleman oma, niin hän on nostanut sut sairasvuotelta ylös. Että se on valtava asia, että tänäkin päivänä ihmeet ja merkit seuraa. Joo, ja mulla oli myös kuoleva ihmisen oireet jo nous hiki ja oksensi ja kaikki mitä on niin sanotusti kuolevalla ihmeellä siellä sairaalareissulla. Mutta nesteytettiin ja päästettiin kotiin takaisin ja se oli silloin tammikuun alkua, noin reilu vuosi sitten. Ja siinä tapahtui sitten sillä lailla, että mä ajattelin, että nyt mä täällä kotona olen Larsmossa siinä, että minä ootan kuolemaani, että milloin se tulee viimeinen henkäys. Mä pikkuinen oli helpottanut olo, kun oli nestettä annettu ja hirvittävä päänsärky oli myös ollut sairaalassa siinä, että annettiin suonen sisäistä särkylääkettä, että päänsärky poistui, koska se oli varmaan se, että elintoiminnot alkoi jo lakkautumaan. Ja minä en siinä tiennyt tietämättömästi, mikä minulla on. Ja sitten seuraavana päivänä mulla on se jäähyväiskirja siis aina vuoteen vierellä joka paikalla, että jos minä kuolen, että siinä on tämä selitys, että mikä oli tärkeää minulle elämässä. Siellä oli semmoisia asioita ja tavallaan niin kuin se,
että jos elän tai kuolen, niin on varmasti Jeesuksen oma, ettei kenenkään tarvitse minun poislähdön jälkeen ajatella, että oliko se Jeesuksen oma. Ja sitten siinä tapahtui lyhykäisyydessään niin, että tuli 18. päivä ensimmäistä tammikuun ilta ja siinä minun puoliso rukoili minun täältä keuhkojen kohdalla, laittoi käden, kun sanassa sanotaan, että laittakaa käsi sairasten päälle, niin parantuu. Ja hän voiteli minut rukousöljyllä ja me otettiin kotiin ehtoollinen siinä. Ja kello oli silloin 20:12. Ja hän rukoili sen ja minä jäin petiin makaamaan siinä puolikylkiasentoon. Ja kunnes kello tuli 5:12 yöllä ja kaikki mitä siitä seurasi tapahtui noin 10 minuutissa. Minä olen petillä, kun mulle selkeästi sanoo Jeesuksen Kristuksen pyhä henki, mene selälle, laita kädet vierelle. Ja minä menin selälle ja laitoin kädet vierelle, kun mä kuulin se äänen. Minä vielä tarkistin siinä, oletko sinä Jeesuksen Kristuksen pyhä henki, joka nyt minulle puhut. Ja sieltä tuli, että olen minä. Ja se ääni puhuu minulle, ja mä, että mitä nyt tapahtui. Minä valmistauduin kuolemaan, että minä kuolen nyt. Että tämä ääni valmistaa minua, Jeesuksen pyhän hengen ääni. Kunnes minä olin selällään ja katsoin, niin yhtäkkiä aivan kirkkaaksi meni. Niin kirkkaaksi se katto, mulle näytettiin suoraan niin sanotusti ylin taivas. Mulle pyhän hengen kautta tuli sanat ylin taivas. Minä katsoin ylimpään taivaaseen, sinne tuli aukko taivaaseen hyvin nopeasti ja sieltä lähti 2 valtavan kokoista enkeliä tulee niin kuin maanpiiriä kohden. Minä hengen silmin näin kaikki. Minulla oli koko aika silmät auki. Hengen silmin näin ne isokokoiset nais- ja miesenkeli. Hiuksia myöten näin, naisella pitemmät hiukset. Ja siinä ne enkelit oli valtavan kokoisia. He varmaan voisin sanoa, että joku yli 10 metrejä ne enkelit oli pituudeltaan. Ja ne oli valkohopean värisiä, niin kuin lumi on keväthangella, se kiiltelee hopeaa, niin tämän värisiä oli nämä enkelit. Ja ne lähti tulemaan niin kuin ilmapiiriä, joku minuutti ne tuli, mulla oli silmät koko aika auki, mä seurasin sitä. Ja kohta valtava semmoinen, vielä kirkkaampi ne tuli katoon läpi suoraan, ne enkelit asettu minun vuoteen molemmille puolille ja valtava semmoinen rauhallinen olo. Ja koko aika minulle Jeesuksen Kristuksen pyhä henki puhu. Ja siinä oli vielä, että kun minä aloin pelkäämään, että minä kuolen, niin tuli älä pelkää. Ja Raamatussa sanotaan aina, kun enkelit ilmestyy, Jumalan enkelit, niin aina enkelit sanoo, älä pelkää. Älä pelkää. Että se on enkeleiden viesti, ne niin kuin rauhoittaa ihmistä, älä pelkää, ei sinulle mitään tapahdu. Ja näin minullekin sanottiin, älä pelkää. Ja siinä vielä ennen kuin enkelit tuli katon läpi, mä näin enkeleiden välissä semmoisen niin kuin kultaisen esineen. Ja mä katsoin, mikä se esine on. Mä selkeästi ne silmillä, niin kuin hengen silmien kautta näin. Se oli kultainen niin kuin voittopokaali, annettaisiin jollekin ykköspalkinto. Semmoinen pokaali oli ja ennen kuin ne enkelit tuli sen katon läpi siitä, niin sitä kallistettiin sitä pokaalia ja minä näin selkeästi, että siellä niin kuin upponesteessä tai ilmassa kellu uudet keuhkot. Ja silloin minä tiesin sekunnissa, että minä en kuole, vaan nyt tapahtuu jotain. Ja siinä se ihana rakkaudellinen ilmapiiri, kun enkelit oli siinä, Jumalan parantavat enkelit, näin sanoisin, varmaan parantavia enkeleitä. Jumalalla on monenlaisia enkeleitä, hänellä on suojelusenkeleitä, parantavia enkeleitä, monennäköisiä. Niin ne oli siinä minun vuoteen ympärille ja aivan niin kuin selän alle minut olisi laitettu vesipatjaa, alettiin liikuttelemaan minua, niin kuin mä liikuin silleen ihan tälleen tärisin siinä, pientä tärinää oli siinä vuoteella ja valtava hyvä olo. Ja minä kysyin, mitä nyt tapahtuu, niin se pyhä hengen ääni sanoo taas, niin kuin se Jeesuksen läheisyys oli koko aika siinä, että sinulle vaihdetaan keuhkot. Ja minä kysyin siinä, mitä vanhoille keuhkoille tapahtuu, niin sanottiin vaan, että ei sinun sitä tarvitse tietää. Ne on niin tuhoutunut, että ne heitetään pois. Ja minulla varmaan oli joku ihan sairaus tai tauti niissä keuhkoissa. Ne lääkärit ei silloin saanut selvää, mikä oli. Ja kaikki kesti joku minuutti siinä. Työstettiin tässä rinnan kohdalla niin kuin enkeleiden se parantava työ, Jumalan parantava työ, tapahtui pyhän hengen läsnäolo tässä näin. Mikä ei tuntunut kauhean, semmoinen valtava hyvä olo oli, rakkaudellinen, turvallinen olo siinä. Silloin mä tiesin, että minä en kuole. Ja sitten vaan pienet nipsaukset, 4 nipsausta, niin kuin olisi laitettu kohdalleen
pihalle ja loppu siinä. Ja minä levollisesti makaan siinä sängyn päällä ja enkeleiden läsnäolo. Enkelit oli vielä siinä huoneessa, yläkerran huone, kattohuoneisto. Kunnes sitten enkelit selkeästi poistu siitä, ne vei niin kuin sitä kirkkautta mukanaan. Se huone tuli normaalin väriseksi ja näin. Se oli aivan valtavan kirkas. Ei semmoista kirkkautta ole normaalissa luonnossa missään, minkä ne Jumalan enkelit toi tullessaan siihen huoneeseen. Ja se läsnäolo, mikä jäi siihen huoneeseen koko se yöajaksi. Ja välittömästi minä tarkistin tilanteen, että minä otin yöpajan päältä ja katsoin, onko minua eestä ja takaa, onko minua leikattu. Ja minä en nähnyt mitään leikkausjälkiä itsessäni ja minä heti tiesin siinä, että nyt on Jumala minut parantanut erikoisella tavalla, että taivaasta oli minulle varattuna minun elämää varten tämmöinen sisäelin keuhkot, joka oli tulehtunut, oli niin kuin joku tauti tai joku siihen keuhkoihin tullut ja minä sain aivan uuden sisäelimen, että oli Jumalan teko, että kun niin kuin sanotaan sanassa, kun te rukoillen kuulette, niin Jumala teitä johdattaa ja minun puolesta myös paljon rukoiltiin ympäri Suomea. Minä olin itse laittanut hälytysviestiä, rukoilkaa, minulla on joku juttu, tauti ja tiesin vaan, että tämä ei ole normaalia, tämä ei ole mitään, että tämä on minulle kuolemaksi, minä kuolen tähän ja ajattelin, että raamatusti 50 vuotta riemuvuosi just olin täyttänyt, että tännekö sitä piti tulla kuolemaan tänne Pohjanmaalle Larsmoon, mutta ei, Jumala oli muu suunnitelma ja vielä se Pyhä Henki sinä yönä niin kuin minulle siinä heti kertoi näin, kun mä kysyin, mä aloin sitten itkeä sen tapahtuman yhteydessä jälkeen, että kun tämä parantuminen tapahtui, mä aloin itkeä, niin mä sanoin, miksi minä sain jäädä henkiin, niin tämä sama Pyhä Hengen ääni sanoo näin, että sinulle niin kuin vaihdettiin uudet keuhkot sen takia, että ne kestää, että sinä niin kuin kestät tulevaisuudit että minulla on sinulle niin kuin tehtävää ja tämmöinen tuli, että sinä et ehdi mitään muuta kuin julistaa minun evankeliumia ja parantaa kaikki sairaat. Jeesus itse sanoo tässä, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia, puhuvat uusilla kielillä, nostavat käsin käärmeitä, ja jos he juovat jotakin kuolettavaa, ei se heitä vahingoita. He panevat kätensä sairasten päälle, ja ne tulevat terveiksi. Jumalalla on niin kuin meille jokaiselle spesiaali tehtävä tässä elämän aikana. Ja jotenkin nyt tämä tapahtuma, tämä parantuminen, mikä minulle tapahtui, ja Jumalalle siitä kaikki kunnia, koska siinä kun ihmisellä on mitään tekoa. Se tämä niin kuin uusittiin tämä lähetyskäsky ja nyt me näin niin tiedä, että kun Jeesuksen tulo on myös lähellä, me kaikki se tiedetään, jotka me varsinkin ollaan uskovaisia, mutta ei uskovaisetkin, että Jeesus kerran tulee takaisin ja että meillä on tehtävää täällä, että me ehittäisiin vielä viedä tätä evankeliumia ilosanomaa niin kuin Jeesuksesta, että niin kuin Johannes 3:16, että sillä niin Jumala on maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa Jeesuksen Kristuksen, ettei yksikään, joka niin kuin hänen uskoo hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Että tämä on meidän tehtävä, tämä on annettu jokaiselle ihmiselle ja näin Jumala haluaisi meitä käyttää työtoverina. Ja tämän parantumisen yhteydessä niin kuin sitten minä sain tämän uusitun käsky ja mä jollakin lailla olen ymmärtämässä, että Herra haluaa lähettää minun luokseni ja minua myös ihmisten luo, jotka ovat eri tavoin sairaita. He ovat fyysisesti sairaita, minä olin fyysisesti sairas keuhkojen alueelta, mutta myös sisäisesti sieluelämältään rikkinäisiä, tämmöisiä niin sanotusti haavoittuneita ihmisiä, joilla on särkynyt sydän jossakin elämän vaiheessa, särkynyt elämän kolhuissa ja tälleen. Ja myös ymmärrän tällaista tehtävää, että auttaa ja vapauttaa tällaisia kahleissa olevia ihmisiä, jotka ei itse pysty vapauttaa, että Jeesuksen Kristuksen Pyhän Hengen voima vapauttaa näitä ihmisiä, eheyttää ja parantaa. Ja tämä tuli mulle aivan kirkkaaksi niin kuin tähdeksi, punaiseksi langaksi nyt tästä niin kuin eteenpäin loppuelämäksi, että
Tämä maailma ei niin kuin mitään voi enää sellaista niin sanotusti antaa, mikä menisi yli tämän lähetyskäsky, ainakaan niin kuin minun kohdalla, kun en sen tässä nyt voi niin kuin sanoa, koska tämä annettiin minulle niin kirkkaasti ja mä tiedän, että minä sain tavallaan armosta jäädä henkiin, Jumalan armosta tämän sairastumiseni jälkeen, josta aloin hyvin nopeasti elpymään. 2 viikossa kuntouduin, paino alkoi nousee ja jo viikon päästä todisti ensimmäisessä kotikokouksessa Kokkolan lähellä tästä minun parantumisesta, kun Herra sanoi, että sinun tulee kertoa tästä parantumista ihan niin kuin se on tapahtunut, että ihmiset uskoisi, sillä uskoisin näin, että tämä Suomen kansakaan ei tule pelastumaan, ennen kuin nämä ihmiset ei-uskovaiset täällä, jotka ovat vielä pelastusta vailla, ennen kuin ne kuulee ihmeistä ja näkee myös ihmeitä. Että niin kuin Jeesus teki ihmeitä koko tämän maanpäällisen elämänsä aikana, niin meille on ihan sama tämä, että ihan sama voidaan uskoa, mitä oli ennen, on tänä päivänä ja on huomennakin. Että Jeesus pelastaa ja parantaa vielä tänäkin päivänä ihmisiä. Ja ollaan tulossa niin lähelle näitä loppuaikoja, eletään itse asiassa jo niitä, että meidän enempi pitäisi olla kiinnostunut siitä, että kuinka monta sielua me voidaan ja ehditään Jeesukselle täällä niin kuin Jeesuksen omaksi johdattaa. Joo, näin se on, kun ajattelee iankaikkisuutta, niin kaikki tämä on tulelle talletettu. Tänne jää kaikki, että mitä ei saa mukaansa, kun lähdetään. Todistukseni loppuun haluan niin kuin lainata tämmöistä lausetta ikään kuin tämmöisenä niin kuin rukouksena. Tällainen Katrin Kuhlman on elänyt, ei suomalainen, ehkä jotkutkin tietää Katrin Kuhlman, tämmöinen, jota Jumala voimakkaasti käytti, naisevankelista, naisjulista ja nimenomaan parannustyössä käytiin, niin lainaa hänen sanojaan. Ja hän eli 9.5.1907-22.1976. Kristuksen läsnäolon enkeli, olkoon sinun kanssasi kaikkina edessäsi olevina aurinkoisina ja varjoisina päivinä. Kruunatkoon kaikkia sinun askeleitasi tuntemus hänen rakkaudestaan ja johdatuksestaan. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.